Memarhan on keskiraskas konepaja. Me toimitaan 4 paikkakunnalla ja se mitä me tehdään tosiaan, niin se on sitä tauntaa, koneistusta, kierteen valssausta ja kokoonpanoa. Meillä löytyy tuotannosta Okumalta noin 7 monitoimisorvia. Okuman koneissa luotettavuus, mittatarkkuus, helppokäyttöisyys, helppo ohjelmoida. Ne on itselle ollut ne tärkeimmät. Okuman LT-sorveilla tehdään tällaisia isoja sarjoja, muttereita esimerkiksi tosi paljon. Niitä tulee sillä tosi kätevästi ja sitten näillä muilla tehdään tämmöisiä vähän hankalampia kappaleita, joita saadaan 1-2 kiinnityksellä tehtyä ihan valmiiksi asti, että ei tarvi monella koneella tehdä näitä kappaleita sitten. Meillä on toiminut huolto tosi hyvin, että aina jos on pientäkin vikaa tullut, niin on saanut soittamalla huoltomiehen suoraan kiinni. Toimitusajat on tiukkoja, eli jos siihen koneeseen tulee jotain, niin ensiarvoisen tärkeää on se, että se huoltopalvelu ja varaosapalvelu pelaa nopeasti ja tähän asti ei ole kyllä moittimista. Oman kokemuksen perusteella voin suositella Okuman konetta oikeastaan kelle vaan, että ne on ollut luotettavia ja toimia.